Osakemarkkina ja kryptomarkkina on tällä hetkellä todella kovassa luisussa ja tällä videolla mä haluaisin käydä lävitse vähän syitä tälle tämänhetkiselle laskulle. Sitten olisi tarkoitus keskustella siitä, mitä mä itse aion tässä laskussa tehdä ja mitä yleisesti ottaen isoissa korjausliikkeissä kannattaa pitkäjänteisenä sijoittajana tehdä. Pakko sanoa, että sijoitusmarkkina antaa nyt kyllä parastaan, kun mä palaan kesälomalta, niin heti nähdään yksi suurimmista laskuista, mitä on nähty useaan vuoteen. Mutta ennen kuin hypätään itse aiheeseen, niin tähän alkuun kuitenkin maininta, että osuuden tästä videosta on sponsoroinut Bitcoin-keskus. Tosiaan tällä hetkellä markkinat on aikamoisessa laskussa, kun tässä kuvaushetkellä Nasdaq on pre-marketissa yli 4% laskussa, S&P 500 on yli 2,5% laskussa, isoja teknoosakkeita on todella rajus laskussa, kun muun muassa Apple on -8%, Tesla on -7%, Nvidia peräti -10%, ja sitten samaan aikaan myös kryptomarkkinassa on nähty todella rajua laskua tässä viikonlopun aikana, kun tällä hetkellä Bitcoin on noin 52 000 dollarissa, kun vielä noin viikko sitten Bitcoin oli testaamassa 70 000 dollarin tasoa. Ja tosiaan tämmöisissä laskuissa ihmisillä on nyt sitten varmasti kauheasti kysymyksiä, että mistä tämmöiset laskut johtuu. Ja tietenkin kaikessa yksinkertaisuudessaan laskut johtuu siitä, että markkinalla on enemmän myyjiä kuin ostajia, mutta mistä tällä kertaa nyt sitten johtuu se, että markkinoilla on niin paljon ihmisiä myymässä tällä hetkellä. No tähän nyt liittyy useampia syitä, mutta on muutama isompi homma, mitä käydään lävitse tällä videolla. Mutta ensinnäkin voitaisiin palata viime viikkoon, nimittäin viime viikon lopulla nähtiin jo markkinalla aika hyvää laskua, ja etenkin Japanin markkinalla nähtiin perjantaina isoa laskua, kun siellä yleisindeksi laski yli 6%, mutta myös Yhdysvalloissa lasku oli rajua, kun S&P 500 laski 1,8%, Dow Jones 1,5% ja Nasdaq 100 peräti 2,4%. Ja toi viime perjantain lasku johtui aika paljolti Yhdysvaltain tilanteesta. Nimittäin Yhdysvallat on osakemarkkina, joka vaikuttaa todella vahvasti koko muun osakemarkkinan liikehdintään, eli jos Yhdysvalloissa nähdään laskua, niin suurella todennäköisyydellä se myös tarttuu muualle maailmaan. Ja tääkin nähtiin sitten perjantaina, kun myös Euroopassa pörssit oli kovas laskussa. Ja Yhdysvaltain osakemarkkina laski viime viikolla julkaistusta työllisyysdatasta, joka oli odotettua heikompaa. Ja kuten muun muassa tässä twiitissä nähdään, niin suosittu makroanalyytikko kuvaili tota työllisyysraporttia sanoilla dumpster fire. Ja toden totta, työllisyysdata ei ollut kauhean hyvää, kun heinäkuussa työllisten määrä kasvoi 114 000 hengellä, kun odotus oli peräti 179 000, ja samalla myös työttömyysaste kohosi peräti 4,3%. Ja etenkin tämä työttömyysasteen kohoaminen oli nyt semmoinen asia, mikä säikäytti sijoittajat, nimittäin tämä nousu triggeröi kuuluisan Sahmin säännön. Ja tämä Sahmin sääntö on siis kuuluisa taantumaindikaattori, ja tämä taantumaindikaattori toimii kaikessa yksinkertaisuudessaan sillä tavalla, että jos työttömyysasteen 3 kuukauden liukuva keskiarvo nousee 0,5% sen 12 kuukauden pohjan yläpuolelle, niin siinä kohtaa ollaan taantumassa. Ja vaikka markkinoilla on todella paljon erilaisia taantumaindikaattoreita, jotka toimii vähän silloin tällöin ja jotkut toimii todella usein, mutta ei aina, niin Sahmin sääntö ei ole ollut kertaakaan väärässä peräti 1950-luvulta lähtien. Ja nyt kun työttömyysaste nousi jo 4,3%, niin työttömyysaste on jo korkeammalla kuin Yhdysvaltain keskuspankin ennuste oli vuoden 2024 lopulle. Ja Fed saikin suurta kritiikkiä, koska viime viikolla oli myös Fedin kokous, missä korot pidettiin ennallaan ja Powell muun muassa kommentoi talouden tilanteen olevan niin hyvä, ettei Fed näe syytä laskea korkoja tässä kohtaa. Powellilta kuitenkin saatiin kommentteja siitä, että koron laskuja todennäköisesti on tulossa, jos data jatkuu samanlaisena kuin tähän asti. Ja nyt markkinan mielipide näistä tulevista koronlaskuista muuttui kirjaimellisesti yhdessä yössä, kun tämä Sahmin sääntö täyttyi. Tässä maanantaina, kun mä kuvaan tätä videota, niin markkina odottaa peräti 5 koronlaskua tälle vuodelle, kun ihan hetki sitten puhuttiin tyyliin yhdestä tai maksimissaan 2 koronlaskusta, ja nyt todennäköisyys peräti 0,5% laskulle syyskuussa on jo yli 90%. Ja koska taantuma pelottaa sijoittajia, niin tämä on nyt sitten näkynyt siinä, että osakkeet lähti rajuun laskuun perjantaina, mutta sitten taas velkakirjamarkkinalla on nähty nousua, koska korkojen odotetaan laskevan, jolloin tällä hetkellä markkinalla olevat velkakirjat tulee olemaan arvokkaampia tulevaisuudessa. Eli jos sieltä salkusta löytyy tällä hetkellä muun muassa velkakirjarahastoja, niin tämmöiset voi olla plussalla siinä samalla, kun sitten taas
osakkeet on reippaasti miinuksella. Ja tämä ei todellakaan ollut ainut indikaattori siitä, että jenkit on tällä hetkellä taantumassa tai on menossa taantumaan, vaan siellä on tullut kaiken näköisiä juttuja tässä viimeisten kuukausien aikana, mutta markkina on ohittanut ne aika nopeasti ja osakkeet on jatkanut nousujaan, mutta nyt tämän sahmin säännön täytyttyä, niin porukka lähti sitten myymään ja myös odottaa, että ne korot lähtis laskuun. Tällä hetkellä myös X on täynnä postauksia siitä, miten Fed tulisi muka pitämään jonkun emergency-kokouksen, ja voi olla, että tuommoinen kokous tullaan pitämään ennen syyskuuta. Mahdollisesti me voitaisiin saada koronlasku jo ennen syyskuuta, mutta tällä hetkellä tämmöisestä ei ole mitään faktatietoa, ja tämä on vaan ihmisten toiveita siitä, että Fed tulisi äkkiä pelastamaan tilanteen, kun markkinoilla nähdään vähän punaista. Mutta tähän väliin viestikanavan yhteistyökumppanilta, eli Bitcoin-keskukselta. Bitcoin-keskus on Suomen paras tietolähde kryptovaluuttojen maailmaan. Eli jos sua kiinnostaisi tutustua kryptovaluuttoihin, oli se sitten markkinoiden suurin kryptovaluutta Bitcoin, toiseksi suurin kryptovaluutta Ethereum tai jokin tuhansista ja tuhansista altcoineista, niin Bitcoin-keskuksen sivulta löytyy paljon tietoa suomen kielellä. Kryptovaluuttojen perustietojen lisäksi sieltä löytyy muun muassa oppaita suosituimmista kryptopalveluista. Siellä käydään aktiivisesti läpi kryptovaluuttamarkkinan meininkiä ja kiinnostavia uutisia, ja Bitcoin-keskuksen sisältöjen kautta on siis helppo syventää omaa tietotaitoaan kryptomarkkinasta. Nettisivujen lisäksi Bitcoin-keskus on aktiivinen myös muualla sosiaalisessa mediassa, ja muun muassa täällä YouTubessa julkaistaan infoa myös videomuodossa, missä näkee mut paljon äänessä. Jos siis kryptovaluuttamarkkina kiinnostaa, niin pistä ehdottomasti Bitcoin-keskus seurantaan sun käyttämissä kanavissa, ja tilaa vaikka Bitcoin-keskuksen uutiskirje, mihin linkki löytyy tuolta descriptionista. Kiitokset Bitcoin-keskukselle tämän osuuden sponsoroimisesta, ja nyt jatketaan itse aiheesta. Mun näiden Yhdysvaltain taantumapelkojen lisäksi on olemassa myös toinen iso tekijä, joka laskee tällä hetkellä markkinaa, ja tää liittyy nyt sinne Japanin pörssiin, joka laski tosiaan perjantaina noin 6%. Ja Japanin pörssissä nähtiin laskua myös tänään maanantaina, kun se laski peräti yli 12%. Ja näin suurta päivälaskua Japanin pörssissä ei ole nähty sitten vuoden 1987, milloin oli kuuluisa Black Monday, mikä tietenkin sit romautti markkinat ympäri maailmaa. Ja tähän Japanin pörssin laskuun ja sitä kautta sit myös muun maailman pörssien laskuun vaikuttaa niin kutsutun jenin carry tradein purkautuminen. Ja pakko sanoa, että ennen tätä viikonloppua mä en ollut kuullut ikinä jenin carry tradeista tai keskittynyt sen suuremmin mitenkään Japanin markkinaan. Sen verran mä tiesin, että siellä ei ole kauheasti pörssissä tapahtunut viimeisten 10 vuosien aikana. Ja toisaalta se onkin ollut varmaan se syy, mikä teki mua ei ole kiinnostanut yhtään sitä seurata, koska se on vaan mörninyt ja mörninyt ja mörninyt. Ja joo, me tiedetään myös, että Hesuli, tämä meidän Helsingin pörssin indeksi, on viimeiset vuodet mörninyt paikallaan, mutta kannattaa käydä kurkkaamassa tota Japanin pörssin indeksiä. Nimittäin se on aika eri leveleissä verrattuna tähän meidän Helsingin pörssiin. Mutta minkä ihmeen takia nyt Japani tai Jeni tai joku carry trade liittyy tämänhetkiseen pörssin laskuun? No ensinnäkin Japani on maailman kolmanneksi suurin talous heti Kiinan ja Yhdysvaltojen jälkeen, ja Jeni on myös maailman kolmanneksi käytetyin valuutta heti dollarin ja euron jälkeen. Ja tämän lisäksi Japanin talous on myös poikkeuksellinen näihin muihin talousmahteihin verrattuna. Japanin valtiovelan ja BKT:n suhde on käsittämätön 261%, ja maan keskuspankki on pitänyt ohjauskoron lähes nollassa koko 2000-luvun ja tehnyt samaan aikaan myös määrällistä elvytystä. Japanissa nimittäin ei ole ollut ongelmana inflaatio, mikä on sitten taas meillä ollut riesana tässä muutamat vuodet, minkä takia keskuspankit on nostanut korkoja niin nopeasti niin korkealle, ja sen takia Japanissa onkin korot pysynyt tuolla nollan tasolla jo todella pitkään. Ja etenkin ton vuoden 2011 jälkeen ollaan nähty sitä, että jeni on alkanut heikentymään dollariin nähden, ja tässä kohtaa sijoittajat ryntäsivät tekemään niin kutsuttua carry tradea. Ja käytännössä mitä tämä carry trade nyt sitten tarkoittaa, on se, että sijoittajat lainaa jeniä, koska sitä saa todella halvalla, koska ne korot on alhaalla. Ja sitten sillä lainatulla rahalla ne ostaa yhdysvaltalaisia osakkeita, ja sitten kun korkotaso lähti nousemaan Yhdysvalloissa, niin varmasti myös osti sillä velkakirjoja. Ja koska sitä jeniä oli halpa lainata, ja sen arvo myös heikkeni dollariin nähden, niin tässä kohtaa tämä oli sitten käytännössä tapa printata ilmaista rahaa. Koska jos sä nyt
esimerkiksi lainaat $1,000 edestä jeniä, ja sitten sillä summalla sä ostat vaikka Yhdysvalloista tekno-osakkeita, niin tässä kohtaa sulla on sitten $1,000 ostettu vaikka Applen osaketta. Ja sitten kun Apple nousee vaikka 10%, niin sulla on 1,100 € edestä Applen osaketta, mutta jos tässä samaa aikaa Japanin jeni on heikentynyt dollariin nähden, niin se sun laina on paljon helpompi maksaa takas. Eli jos olisi vaikka tapahtunut 10% lasku siinä jenin ja dollarin suhteessa, niin sä et enää tarvitsisi kuin $900 maksaaksesi sen sun alkuperäisen lainan. Ja jos sä oot myös saanut sillä lainalla tuottoa, kun sä oot pistänyt se johonkin osakkeeseen, niin sulla on sitten tässä ollut aika mukavat tuotot. Ja jos katsotaan jenin ja dollarin suhdetta just tuolta vuodesta 2011 eteenpäin, niin me nähdään, että lasku on vaan jatkunut ja jatkunut ja jatkunut. Ja tää on varmasti monille tahoille ollut semmonen NS foolproof tapa saada tuottoa, mutta niin kuin kaikessa sijoittamisessa ja etenkin treidaamisessa, niin tässäkin on omat riskinsä. Nimittäin siinä kohtaa, jos se jenni ei enää heikennykään dollariin nähden, niin se ei olekaan enää yhtään niin tuottavaa, tämmöisen carry tradein tekeminen. Ja sit vielä, jos tähän lisätään se, että myös ne osakkeet, mihin sä oot sijoittanut, lähtee laskuun, niin siinä kohtaa sulla sit putoaa pohja molemmista näistä päistä. Eli ensinnäkin sä mietit, että joo, jeni aina heikkenee dollariin nähden, niin sä saat voittoa siinä. Ja sit taas myös nämä jenkkiosakkeet tai velkakirjat, niin tuottaa sulle hyvin, niin sit sä pystyt maksamaan sen lainan helpommin vaan takaisin, jos sit sulla jää paljon tuottoja käteen. Mutta tää jenin trendi on nyt kääntynyt totaalisesti viimeisen 3 viikon aikana. Jeni oli heikoimmillaan 10. heinäkuuta, jolloin $1 ostamiseen tarvittiin 161,8 jeniä, mutta tänään ollaan enää hieman yli 140 jenissä per dollari. Ja kuten arvata saattaa, niin tässä vuosien aikana Japanin keskuspankki on yrittänyt hidastaa tätä jenin heikkenemistä monta kertaa, mutta se ei ole kuitenkaan tässä ihan hirveän hyvin onnistunut, niin kuin tästä graafista nähdään. Mutta nyt Japanin keskuspankki joutuisi tekemään radikaalin päätöksen ja nostaa ohjauskorkoa 0,25% ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2007. Ja tämä aiheuttaa sitten sen, että ollaan tilanteessa, jossa jenin lainaaminen ei ole ilmasta, minkä lisäksi jeni vahvistuu dollariin nähden nyt hämmästyttävää vauhtia. Ja tämän kaiken takia tällä hetkellä todella tärkeä graafi on Japanin jenin ja dollarin suhde. Nimittäin mitä enemmän jeni vahvistuu dollariin nähden, niin sitä enemmän noiden sijoittajien täytyy myydä niitä omistuksia jenkeistä ja ostaa jeniä takaisin. Ja tämä voi vauhdittaa sitä entisestään, sitä jenin vahvistumista. Ja tässä ei myöskään ole kyse mistään pikkupotista, mikä on kiinni näissä tradeissa, vaan puhutaan biljoonista. Ja mitään tarkkoja summia tästä ei ole, eli se voi olla monia biljoonia, tai se voi olla vähän vähemmän, mutta kuitenkin todella ison mittaluokan tradeista puhutaan tässä kohtaa. Ja nyt kun ollaan saatu vähän tietoa siitä, että mistä tämän markkinan tämänhetkinen liike johtuu, tietenkin tämmöisiin liittyy aina paljon erilaisia syitä. Me ollaan tänä vuonna nähty todella rajua nousua teknoosakkeissa ja monet on odottanut sitä, että me nähdään siellä jotain korjausliikettä. Ja nyt kun sitä korjausliikettä nähdään, niin varmaan porukka ottaa voittoja äkkiä pois, mikä sitten taas nopeuttaa sitä laskua entisestään. Mutta samaan aikaan markkinoilla on tällä hetkellä vielä paljon porukkaa, jotka ei todellakaan usko, että tämä tulee olemaan mikään jättimäinen romahdus, missä vietetään nyt seuraavat monta kuukautta tai mahdollisesti vuosia taas jossain karhumarkkinassa, vaan monet sijoittajat odottaa tämän olevan vain hetkellinen korjaus, mistä palataan sitten taas uuteen nousuun tässä tämän vuoden edetessä. Varmasti paljon tuohon vaikuttaa muun muassa se, että miten Yhdysvaltain keskuspankki tulee reagoimaan tähän tilanteeseen, saadaanko sieltä jotain tietoa ennen syyskuun kokousta, ja sitten viimeistään, että mitä siellä syyskuun kokouksessa päätetään. Mutta moni ihan perussijoittaja voi tässä kohtaa miettiä, että mitä nyt kuuluu tehdä. Ensinnäkin voi varmasti olla todella pelottavaa katsoa sijoitussalkkua tälleen viikonlopun jälkeen maanantaina. Ja varsinkin tälleen kesän jälkeen, kun monilla on varmasti lomalla mennyt aika paljon rahaa ja ei ole ehkä ne niinku puskuri tässä kohtaa ihan parhaimmillaan, niin sit jos myös sijoitussalkussa näkyy siinä kohtaa kovaa laskua, niin se voi olla monelle semmoinen aika ikävä tilanne. Mutta tässä kohtaa mä haluaisin muistuttaa pitkäjänteisiä sijoittajia siitä, että mitä se pitkäjänteisyys siellä sijoitusmarkkinoilla oikeasti tarkoittaa. Koska monet katsoo tämmöisiä tilanteita ja lähtee panikoimaan, että nytkö lähti joku suuri markkinaromahdus, missä me tullaan olemaan vuosia ja vuosia ja vuosia. Ja ihan hyvin voikin olla, että tästä laskusta me ei nousta nyt yhtäkkiä vaikka ensi viikolla tai ensi kuussa tai edes ennen vuoden loppua. Mutta toisaalta, jos puhutaan pitkäjänteisestä sijoittamisesta, niin sen sijoitushorisontin pitäisi olla aina plus 20 vuotta, plus 30 vuotta, riippuen siitä, missä kohtaa sun sijoitusuraa sä tällä hetkellä oot. Mutta jos sä oot esimerkiksi nuori sijoittaja, niin oikeastaan isot korjausliikkeet on just se,
se, mitä sijoittaja kaipaa. Koska jos nyt mietitään vaikka Black Mondayta, mikä oli silloin vuonna 1987, mikä on yksi historian suurimmista pörssiromahduksista, niin mikä on ollut silloin paras asia tehdä silloin Black Mondayna ja sen jälkeisinä päivinä ja viikkoina ja kuukausina? No, jos katsotaan graafeja, vaikka S&P 500-indeksiä tai Nasdaq 100-indeksiä, niin me nähdään, että no, paras vaihtoehto siinä olisi ollut vaan ostaa ja pitää kiinni. Eli siis jatkaa sitä pitkäjänteistä sijoitussuunnitelmaa, eikä niinkään huolehtia siitä, että mitä tapahtuu tällä viikolla tai ensi viikolla tai puolen vuoden päästä, vaan miettiä, että mitä tapahtuu 10 vuoden päästä, mitä tapahtuu 20 vuoden päästä. Eli huonoin asia, mitä tämmöisessä korjausliikkeessä on tehdä, on lähteä myymään, koska siinä kohtaa vaan myy tappiolla. Ja todennäköisesti siitä jää sen verran paha maku suuhun, että voi mennä pitkään ennen kuin siinä osakemarkkinalle taas palaa niiden omien sijoitustensa kanssa, ja siinä kohtaa ollaan voitu nähdä jo todella paljon nousua. Eli pitkäjänteisen sijoittajan kannattaa ehdottomasti vähintään pitää kiinni sijoituksista ja muistuttaa itselleen, että minkä takia on pitkäjänteinen sijoittaja, minkä takia on sijoittanut just niihin juttuihin, mitä sieltä omasta salkusta löytyy. Sitten sen lisäksi kannattaa pohtia mahdollisten lisäsijoitusten tekemistä, jos semmoiseen on varaa, jos semmoiseen on tällä hetkellä mahdollisuus, ja vähintään pitää kiinni siitä omasta säännöllisestä sijoitusrytmistä, koska ei tämmöiset korjaus liikkeet sit enää 20 vuoden päästä tunnu yhtään missään, vaan oikeastaan silloin 20 vuoden päästä sä oot tyytyväinen, että sä oot ostellut semmoisista isoista korjausliikkeistä, mitä siellä markkinalla tulee tapahtumaan vuosien varrella. Ja vaikka tällä hetkellä tuntuu, että markkinalla kaikki vaan sulaa käsiin ja ei ole enää mitään tuottoja vaikka siellä sijoitusmarkkinalla, niin esimerkiksi S&P 500-indeksi on ennen tätä maanantai-pörssipäivää niin nousussa tämän vuoden osalta yli 12%, ja jos mietitään, että keskimääräinen vuosituotto historiassa on siellä 7-8% paikkeilla, niin vaikka tänään laskettaisikin 2% alaspäin, niin silti oltaisiin keskimääräisissä vuosituotoissa jo tässä kohtaa, kun tätä vuotta on kuitenkin vielä useampi kuukautta jäljellä. Eli oli sen markkinaromahduksen syy sitten tämä tai toi tai tämä, niin pitkäjänteisen sijoittajan pitäisi oikeastaan vaan kiittää sitä markkinaa siitä, että nähdään tämmöisiä laskupäiviä, nähdään laskujaksoja, jotta voi tehdä vähän isompia sijoituksia tai vähintään tehdä niitä kuukausittaisia sijoituksia sitten vähän parempiin hintoihin ja sitten olla tyytyväinen tulevaisuudessa siitä päätöksestä, minkä on tehnyt tänään. Itsellä on tarkoitus tässä tällä viikolla tankkailla indeksirahastoja, muun muassa Suomen indeksirahastoa, sit Jenkeistä olisi tarkoitus ja ehkä maailman indeksirahastoa kans. Ja sit ajattelin nostaa ehkä vähän Teslan osakkeita lisää, jos mennään mun keskiostohinnan alle. Mutta täällä siis ihan perussijoittaminen jatkuu, vaikka markkinalla nähdäänkin nyt punaisia kynttilöitä ja paljon pelkoa. CNN Fear and Greed -indeksi on tällä hetkellä fear-tasolla ja tosi lähellä extreme fear-tasoa. Ja jos ihmiset muistaa vanhan sanonnan, be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful. Eli siitä voisit päättää, että mitä itse haluaa tällä hetkellä tehdä. Semmoinen paluu lomalta, heti tulee pitkää videota tärkeästä aiheesta, mutta jos tämmöinen sisältö kiinnostaa, niin pistä tuosta alhaalta kanava tilaukseen ja tykkää sopi pohjaan, ja käy kurkaamassa descriptionista kanavan yhteistyökumppanin Bitcoin-keskuksen sivut. Mutta sellainen video tällä kertaa, me nähdään ensi videossa, tyypit.